Moi! Tää on mulla nettiautossa myynnissä olevan Renault Twingo vuosimallia 2014 esittelyvideo. Eli tässä käydään läpi auton ominaisuudet, puutteet, kunto, vastaava. Lähinnä kaikki tekninen juttu ja tämmönen huoltohistoria ja muu niin on siellä nettiautoilmoituksessa. Ja jonkin verran voi laittaa tähän YouTube-videon allekin, mutta pääasiassa tarkoituksena on käydä tämän auton ulkoinen ja sisäinen kunto ja ominaisuudet, varusteet läpi tässä. Kaksosainen video. Ensin ulkokuori, sen jälkeen sisäpuoli. Eli aloitetaan tosiaan ulkokuorella. Vaikka autolla on ajettu jo 170 000 kilometriä, niin maalipinta ja auton ulkoinen kunto muutenkin on tosi hyvä. Esimerkiksi tässä on auton keulaa. Ei ole kiveiskemiä juurikaan. Ei ole mitään parkkipaikka nirhaumia vastaavia. Ja itse asiassa koko tämä auton keula, noin kaikki on sellaista muovia. Eli siinäkin mielessä ihan fiksu tai hauska juttu. Ja muutenkin niin tämän auton ilme, kunto, varsinkin tämmöiseksi pikkuautoksi, on tosi hyvä. Että jos katsotaan tätä kylkeä, tässä ei ole mitään parkkipaikkanaarmuja, mitään kolhuja. Mikään ei repsota niin kuin hyvin usein tämmöisissä, voiko sanoa perheen kakkosautoissa, tämmöisissä pikkuautoissa. Niin näissä on aina naarmuu, jälkeä, elämänkäyttö, juttuja ja muuta vastaavaa. Niin tää on säilynyt, voin sanoa, että todella hyvässä kunnossa. Mikä ei repsota, missään ei ole niinku mitään naarmuja. En tiedä miten tää kamera nyt näyttää tätä, mutta ei ole jälkiä, ei ole naarmuja, ei ole mitään skraiduja, ei ole mitään ovilommoja, ei ole mitään vastaavaa. Jos ottaa esimerkkinä tämän auton helmat, niin nämä on ihan todella hyvässä kunnossa. Tähän on joku joskus keksinyt laittaa kuraläpät. Niin helmat on säästynyt. Unohtui tuossa tosiaan äskeisellä videolla mainita, mutta tosiaan tämmöisessä kumpikin takaovi, niin niin se on tämmönen, mutta ei niinku ruostu, jotain sinkittyy vai mitä alumiinia onkaan, niin päällysmaali on kuorinut veke, mutta noin muuten niin ei ole minkäännäköistä ruostetta eikä vastaavaa. Ja tää on itse asiassa näissä ilmeisesti tyyppivika, jos nettiautossa kattelee, niin niissä on sellaista kulumaa kiveen iskemää, että jotenkin toi kumpikin takaovi, niin se tulee vähän ulommas kuin etuovi. Muuta selitystä tolleen keksi, että ne on tommoset niinku ulkokuoressa tästä tollaset jäljet tai kauneusvirheet, jos näin voi sanoa. Ja tosiaan, tässä on vasenta kylkeä. Ja jälleen, jos katsotaan tästä, en tiedä miten tässä auringossa näkyy, niin kylki on hyvin suora. Ei ole mitään klommoja, jälkiä, saatikka mitään niinku ruosteen alkua tai vastaavaa. Ja jonkinnäköiset ulkonäkövarusteet tähän on joku joskus ruksinut, koska tässä on tämmöiset pirteen punaiset sivupeilit. Sitten tossa kylkilistaa tommosta viininpunasta ja sitten tässä nokassa on tommonen viininpunainen vauhtiraita. Tämmönen tässä on. Mutta tääkin on muovia. Ei niin kuin vesisateella mene mitenkään sumuun eikä mitenkään. Et ei vaikuta tuohon itse ajovaloon millään tavalla tuo iskemä. Ja
Mitäs muuta? Niin tosiaan. Tässä on tää rellu Twingo aika hauska juttu on tää, että kun tässä on moottori takana, niin nämä eturenkaat kääntyy todella paljon, siis poikkeuksellisen paljon. Niin tää on mielettömän näppärä auto. Esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla niin Suhailla Helsingissä, kantakaupungissa, kadunvarsiparkkiin ja muualle. Tää on tosi pienikokoinen, kapea, lyhyt. Helppo mennä ahtaissa paikoissa, kauppakeskuksen parkkihalleissa, muualla vastaavissa paikoissa. Helppo hahmottaa ulkomita. Tässä on totta kai peruutustutkat. Näin päin pois. Mutta sanon, että tämmönen sympaattinen perheen kakkosauto, pikkuauto, miten se nyt sanoiskaan. Mut silti tosi tilava. Siitä kohta vähän lisää. Nyt voitaisiin käydä läpi vähän tää auton sisusta. Aloitetaan tästä kuljettajan paikalta. Eli tää on kuljettajan penkki. Ehjä. Puhdas. Ei mitään jälkiä, tahroja, muita tupakan tumppien reikiä tai vastaavaa. Tässä on vähän hallintalaitteita. Ratti on ehjä, puhdas, siisti. Nämä napit on vähän tästä kuluneet. Vakionopeuden säätimen napit. Muuten ei mitään sanomista. Tämmönen mustavalkoinen sisustusmaailma, jos näin voi sanoa. Tässä on säädettävä, korkeussäädettävä kuljettajan penkki. Helppo saada pitkän tai lyhyen kuljettajan, niin mainio ajoasento. Tässä on vähän lattiaa, kynnyskotelo, puhdas, ehjä, siisti, ei jälkiä, ei mitään vekkejä, mikä ei repsota. Kuljettaja ovi, siisti, ehjä, puhdas, ei mitään alkavaa ruosta tai muuta. Vähän likaa, mutta mitään ruostetta pisteitä tai muuta tuolla ei ole. Sitten vasen takaovi. Sama juttu, sisustus ehjä, mikä ei repsota, puhdas, mitään tahroa jälkiä muuta, mitään ruostetta, kynnyskoteloa tässä, vähän. Sitten takapenkkiä, puhdas, ei tahroja, ei mitään ikävää yllätystä. Taakse menee, tää etupenkki on säädetty mulle 180-senttiselle kuskille ja tähän menee toinen 180-senttinen istumaan taakse, kuljettajan taakse. Kattoverhoilu, ehjä, puhdas, tommonen vaalea. Sitten tässä takakontti, siisti, puhdas. Ainoa vika mikä takakontissa on, niin hattuhylly. Hattuhylly ei pysy paikoillaan, mutta se ei niinku tahtia haittaa Ja se mikä tässä on erikoisuuten tässä Renault Twingossa, niin tästä saa kaadettua sekä takapenkit, mutta myös ton apukuljettajan, ton oikein etupenkin ihan alas. Eli tähän saa niinku yli 2-metrisiä asioita lastattua auton sisälle kyytiin. Et jos harrastaa vaikka murtomaahiihtoa, laskettelua, lumilautailua tai vaikka golfia, niin tähän saa tosi helposti niinku auton sisälle nostettu tavaransa. Vaikka tää on niinku tämmönen pikkunen näppärä auto, niin sisätiloilta on todellakin muunneltava. Ja tässä on tää nostokynnys. Sehän on ihan olematon, koska täällä on moottori alla. Täällä takana, niin tässä ei ole minkäänlaista nostokynnystä. Tuolta ei tarvii ostoksia tai muita kaivella mistään nostella. Ja tässä on oikea takaovi. Jälleen ehjä, siisti, puhdas. Ei mitään ruosteyllätyksiä, likaa siellä on, mutta ruosta ei, kynnyskoteloa, näin päin pois. Takapenkki, puhdas, siisti, takajalkatila, kumimatto on likainen, siitä pahoittelut mutta muuten niin ehjä, siisti. Sitten oikea etuovi, jälleen puhdas,
siisti, ei repsota, ei mitään sanottavaa. Ove alareuna, ehjä. Kynnyskotelo, helmakotelo, miksi haluaa kutsua. Siisti, puhdas jalkatila. Ja tosiaan sisätilan lämpäri. Pistoke, niin kuin mainitsin, ja apukuljettajan penkki. Korkeussäätö ei ole, mutta lämmitys totta kai löytyy. Ja ohjaamo näyttää tolta. Seuraavaksi voisi katsoa tosiaan vähän kuljettajan hallintalaitteita ja vastaavia. Tässä on mittaristo. Tällä hetkellä ajettu 170 700. Ja tossa vilkkuu näkyy se rengaspaineen varoitusvalo, mistä sanoin myynti-ilmoitukseen. Tästä puuttuu kesä- ja talvirenkaista puuttuu ne rengaspaineanturit. Mutta se ei vaikuta mitenkään ajamiseen eikä mihinkään turvalaitteiden toimintaan tai vastaavaan. Auto haluaa seuraavan kerran huoltoa. Katsotaan tästä. 17 100 kilsaa seuraavaa huoltoon. Ja meikäläisen omistajuuden aikainen keskikulutus 5,4 litraa 100. Eli melko vähän. Ja mä asun täällä Espoossa. Kaupunkiajoja vastaavaa. Tässä on ratti. Tuossa on tommonen ihan perusmankka. USB-yhteys, Bluetooth-yhteys. Bluetoothilla voi soittaa musiikkia. Mitään CD-soitinta tässä autossa ei oo. Sitten ihan perus manuaalinen ilmastointi. Vakionopeuden säärin. Mukiteline ja 12 voltin virtajuttu. Jos haluaa kännykkää, toisaalta tostakin pystyy kännykkää ladata. Ja tässä on tämmönen ihmeen Renaultin varuste, tämmönen kännykkäteline, mihin saa semmosen kännykkä-appin ja sit siitä pystyy kattelemaan auton kaikenlaisia tietoja. Kaikkea navigaattorin saa päälle ja näin. Ja tää on tosiaan, tää sovellus on ilmanen ja toimii tän auton kanssa. Ja vaihdekeppi, mitäs muuta. Niin joo, mun piti kertoa siitä, tosiaan tässä autossa on se tuullasin se kiveiskemä. Niin tässä, mä oon 180-senttinen kuljettaja, tässä on niinku, se jää ihan täysin tän peilihässäkän taakse. Se ei ole niinku millään tavalla kuljettajan näkökentässä. Eikä millään tavalla esimerkiksi katsastuksessa ei sanota, ainakaan meikäläiselle, tuon taivaallissa siitä. Että tässä on tämmönen iso mötikkä ja sitten vaikka olisitkin vähän lyhyempi kuljettaja, mä laitan tätä kameraa nyt reilusti ja mä laitan tämän mun leuan korkeudelle. Niin tästä kun kattelet, niin ei. Se jää just hyvin tänne jemmaan toi noin. Mitäs muuta? Mitäs mä tässä nyt kertoisin? Sähköikkunat edessä ja näin päin pois. Aika lailla tämmönen peruspikkuauto. Oikeastaan tästä voitais sit mennä loppusanoihin. Jos on tarvetta tämmöiselle edulliselle, pienet vakuutusmaksut, pieni autovero, pieni polttoaineen kulutus, mutta silti moderni, suht uusi ja ennen kaikkea siisti pikkuauto. Ulkoilme ja sisätilat, vaikka on ajettu 170 000 kilsaa, niin on poikkeuksellisen siistit. Niin jos tämmöiselle on käyttöä, niin mun yhteystiedot löytyy sieltä nettiautoilmoituksesta. Ja ihan mielellään yhteydenottoja, kysymyksiä. Voin ottaa, jos jossain kauempaa asut, voin ottaa lisää valokuvia, kun sanot vaan. Voin ottaa huoltokirjasta, huoltokuiteista valokuvia, laittaa sähköpostilla ihan miten haluat, talvirenkaista, miten vaan. Toiveita on, niin kyllä mä mielellään sen vaivan näen, että tää on kuitenkin mulle ylimääräinen auto, mulle ei ole mitään käyttöä tälle, niin toivottavasti siellä ruudun toisella puolella on joku, jolle tää kaupunkikirppu
olisi sopiva ja käytännöllinen ajopeli. Ei mitään. Kiitos kun katsoit video.